mikä merkitys on tällä työelämän koulutusneuvoilla työelämässä. Eli se on erittäin tärkeää, että meillä on tämmöinen koulutusneuvoja tuolla työpaikalla, koska tämä osaamisen kehittäminen on nykypäivänä erittäin tärkeää työpaikalla. Ja se, että varsinkin tässä elintarvikealalla tehdastyössä ei olla työntekijät eivät välttämättä niin kouluttautuneet, kun tulee tehtaaseen töihin, ja sitten peruskoulun jälkeinen semmoinen negatiivinen suhtautuminen koulutukseen, että voidaan muuttaa se tämmöiseksi positiiviseksi asenteeksi, että aikuiskoulutus on erilaista, että aikuisena voi opiskella, niin sitä kautta on hyvä työpaikalla tämmöinen vertaisihminen, joka auttaa ja neuvoo ihmisiä, että he voi kouluttautua, suorittaa osatutkintoja tai tutkintoja, että sitä työntekijän sitä omaa osaamista kehitetään ja se työpanos tulee sitä kautta arvokkaammaksi työpaikalla. Tämä edunvalvonnassa tietyllä lailla koulutusneuvolla on tärkeä rooli, koska tämä työntekijän omaa osaamista kehitetään, niin sitä kautta se oppii olemaan työpaikalla niin kuin osaavampi ihminen. Ja sitten se kiinnostuu tästä omasta työstä ja sen kehittämisestä ja sen parantamisesta, niin silloin sinne luottamusmiehelle tulee taas enemmän työkaluja siihen edunvalvonnan parantamiseen ja kehittämiseen. Niin tämä yhteistyö koulutusneuvojen luottamusmiehen kanssa on erittäin tärkeä. Eli miten tämä liitto tukee näitä koulutusneuvoja, että se onnistuisivat paremmin tehtävässä, niin mun mielestä tämä liiton ammattiosaston koulutusneuvojen yhteistyö on tärkeää, että me täällä liittotasolla tunnistetaan ja tunnustetaan tämmöinen uusi toimija työpaikalla. Ja sitten täältä liiton päästä, että ammattiosasto, että työpaikan luottamusmies työsuojelupuoli antaa tukea ja neuvoa, että hän pystyy suoriutumaan siinä tehtävässä ja tarvittaessa koulutetaan heitä ja annetaan lisätietoa, mitä he tarvitsevat, että he pärjää siinä työssään. Ja sitten jos meillä on liitossa näitä erilaisia tapahtumia, seminaareja, koulutustilaisuuksia, me voidaan pyytää heitä osallistumaan niin luennoitsijana tällaisessa vastaavassa tehtävässä. Et sitä kautta sitten taas tämä tieto tulee laajemmaksi. Meidän lehtien kautta, nettisivujen kautta voidaan heidän työtään tuoda esille. Eli miten tämä yhteistyö ja tämä työjako toimii työpaikalla, kun sitten siellä olisi luottamusmies, työsuojelupuoli ja tämä koulutusneuvoja. Ja tietyllä lailla ammattiosaston puolella on sitten nämä opintosihteerit, niin mun mielestä on erittäin tärkeää, että siellä työpaikalla yhdessä sovitaan tällä koulutusneuvojalle ajan käyttöä, että hän voi hoitaa tätä tehtävää. Ja sitten kun nämä luottamusmies työsuojelupuolen henkilöt osallistuu työnantajan tämmöiseen yhteistoiminta- kehittämisneuvotteluihin, suunnitteluihin, niin tämä koulutusneuvoja otetaan mukaan niihin kokouksiin, että sitä jätetään ulkopuolelle. Ja sitten nämä pitäisi yhdessä, nämä työntekijäpuolen edustajat, näitä palavereita ja suunnittelemisia pitää tämmöisiä suunnittelukokouksia, että miten sitä osaamista ja työpaikan kehittämistä voidaan lisätä ja toteuttaa. Ja sitten kun näitä työnantajan kanssa on näitä yhteisiä kokouksia, niin sitten viedään niitä suunnitelmia yhdessä eteenpäin sinne työnantajalle. Niin, siis kysymys oli tästä, että mikä merkitys työelämän koulutusneuvojilla on työelämässä. Ja niin itse näkisin ainakin sillä tavalla, että nimensä mukaisesti niin koulutusneuvojat parhaimmillaan voisi kertoa kaikista niistä koulutuksellisista mahdollisuuksista, mitä niin kuin työntekijöille on. Ja ikään kuin yhteistyössä yrityksenkin kanssa voisi hyvä hahmottaa ja kartoittaa sitä, minkälaisia koulutustarpeita yrityksellä on ja mitenkä niihin sitten voitaisiin esimerkiksi ammatillisen koulutuksen keinoin vastata, ja siinä varmasti tämmöinen niin kuin myöskin oppilaitosyhteistyö olisi sikäli tärkeää niin kuin alueenkin ammatillisiin oppilaitoksen koulutuksen järjestäjiin olisi ikään kuin yhteydessä, ja tietysti tarjoaa niin kuin myöskin työnantajille, yrityksille niin kuin ikään kuin tätä omaa osaamistaan käyttöön sitten näiden koulutuksellisten
mahdollisuuksien kartoittamisessa. Siis siinä voi olla tämmöisiä koulutussopimukseen liittyviä kysymyksiä ja tulkintoja. Ja nyt vielä kun ajattelee tätä, tämä 3 päivän koulutusoikeus on nyt nostanut esiin nämä YT-lain mukaiset koulutussuunnitelmat, niin varmasti näiden niin kuin valvonnassa ja toimeenpanossa riittää puuhaa, kun minulla on vähän se käsitys, että niitä ei kovin hyvin ole tähän mennessä niin kuin tehty niissäkään yrityksissä, mitä YT-laki niin kuin koskee. Mutta sitten varmasti myöskin nämä tällaiset oppisopimuksiin liittyvät asiat, että esimerkkinä siis, että ikään kuin olisi joku taho vahtimassa niitä, millä työehdoilla esimerkiksi oppisopimukset on toteutettu ja toteutetaanko niitä minimipykäliä ja niin edelleen. Että vähintäänkin tämän tyyppisiä niin kuin edunvalvonnallisia asioita näkisin ainakin koulutusneuvojalla. Tämähän ei ole mikään ihan helppo juttu siinä mielessä, kun tämä asema ei ole sillä tavalla niin kuin vakiintunut eikä sillä tavalla lainsäädännöllisesti määritelty. Että siinä jos ei tietysti työnantajaa tämä homma kiinnosta, niin siinä on niin kuin ammattiliitollakin aika vähän tekemistä, mutta joka tapauksessa voi sanoa sen, että on tässä ainakin tarjottu mahdollisuus meidän joukoille osallistua tähän. Parisenkymmentä ihmistä on tainnut koulutuksissa käydä. Nämä on rekrytoitu niin kuin liiton toimesta ja yleensä on lähdetty tähän projektiin mukaan ja löydetty sopivia ihmisiä, niin nämä on ainakin niitä tekoja, käytännön tekoja, mitä liitto on tässä tehnyt, mutta se on tietyllä tavalla ongelma, että niin kuin tuossa aluksi sanoin, että kun ei ole semmoista virallista asemaa, että jos työnantajalla on kielteinen asenne, niin kauhean vaikea on niin kuin saada sitten näitä asioita etenemään meidän toivomalla tavalla. Näin. Niin tietysti voi sanoa se, että kun luottamusmiehillä tai työsuojeluvaltuutetuilla on siis niin kuin tietty mahdollisuus ajankäytöllisesti ihan sopimusteitsekin näihin asioihin niin kuin paneutua ja omiin asioihin ja edunvalvonnan kysymyksiin, mutta taas näille koulutusneuvoille ei tätä mahdollisuutta ole, mutta tästäkin huolimatta, niin jos firmassa tällainen yrityksessä tämmöinen koulutusneuvoja on, niin kyllähän tämmöisen koulutetun ihmisen palveluilla kannattaisi ensisijaisesti niin kuin pyrkiä tai osaamista hyödyntämään. Ja lähtökohta on se, että koulutusasioita kuuluu vähän kaikille, että en läänittäisi niitä niin kuin keneltäkään pois, että kaikille ne varmaan kuuluu, mutta musta olisi järkevää, jos on tämmöinen koulutettu koulutusneuvoja talossa, niin kannattaahan sitä hyödyntää ja jos sitten vaan yrityksen kanssa niin kuin sopimuksen saa aikaiseksi, mutta sitten jos se ei onnistu, niin sitten tietysti nämä asiat varmaan niin kuin lankee luottamusmiehille ja valtuutetuille ja niin edelleen enemmän kuin sitten tälle koulutusneuvoja. Näin. No siis mä näen tuon työelämän koulutusneuvojan merkityksen työelämässä oikeastaan ensisijaisesti tämmöisenä vertaistukena. Että nämä ihmiset on saaneet valmennusta suomalaisen ammatillisen koulutusjärjestelmän tuntemukseen. He pystyvät niin kuin jossain määrin ainakin tavoittaa sen, että minkälaisia koulutuksia työssä olevilla ihmisillä ja työmarkkinoiden ulkopuolellakin olevilla ihmisillä aikuisina on olemassa. Ja monestihan tämä meidän tai SAK:n kentässä olevat ihmiset, jotka tarvitsee ammatillista koulutusta, on aika vähän koulutettuja ja harjaantumattomia opiskelemaan. Ja nämä työelämän koulutusneuvoja työpaikoilla ovat niitä ihmisiä, jotka vertaisina pystyy innostamaan ihmisiä lähteä opiskelemaan, vahvistamaan työmarkkina-asemansa. Työelämän koulutusneuvojan rooli edunvalvonnassa. Sinne JHL-läisistä koulutusneuvojista aika monet on myöskin luottamusmiehiä tai työsuojeluvaltuutettuja, jolloin heillä niiden postien kautta se edunvalvonnan hallinta tai edunvalvonta ylipäätään on kohtuullisen vahvastikin hanskassa. Mutta niissä tapauksissa, missä koulutusneuvojalla ei ole muuta luottamustehtävää kuin tämä koulutusneuvojan posti, niin tämmöiset neuvottelukysymykset jää helposti alueeksi, johon heillä ei ole mitään mahdollisuutta päästä mukaan. Että niissä tapauksissa se edunvalvonnan näkökulma on työmarkkina-aseman vahvistaminen ja toisaalta sitten tietysti esimerkiksi työssä jaksamisen näkökulmasta osaamisen vahvistaminen, jolloin oma työtehtävät on paremmin haltuun otettavissa.
niin lähinnä nämä kaksi näkökulmaa. Et tähän mennessä JHL on kertaalleen saanut koottua osan näistä meidän koulutusneuvojista yhteen, missä mietittiin sitä, että millä lailla ihmiset ovat siinä tehtävässään onnistuneet ja minkälaisia ratkaisuja he toivoisivat esimerkiksi työnantajan kanssa tehtävissä sopimuksissa tämän koulutusneuvojan postin osalta saatava aikaan, ajan käyttöoikeutta ja just sitä aseman vahvistamista. Ja tällä hetkellä JHL:llä on sellainen suunnitelma käynnistymässä, että yhteistyössä tuon TSL:n kanssa käynnistettäisiin sellainen hanke, jossa haetaan näiden koulutusneuvojien ja yhdistysten opintosihteerien yhteistyötä. Et koulutusneuvojat, heidän osaamisensa kohdentuu tähän viralliseen suomalaiseen ammatillisen koulutuksen järjestelmään. Ja sitten opintosihteerit puolestaan tuntee liiton koulutustarjonnan. Niin miten tätä vähän erityyppisen osaamisen yhdistämistä pystyttäisiin hyödyntämään mahdollisimman hyvällä tavalla niin kuin jäsenpalveluksia ja siihen, että pystytään ohjaamaan entistä paremmin jäseniä hakeutumaan molempiin näihin koulutusjärjestelmiin. Kehittämissuunnitelmassa tai sen toteutuksessa saattaisi käydä niinkin myönteisesti, että me pystyttäisiin viemään perille tämä viesti näiden koulutusneuvojien olemassaolosta myöskin yhdistyksiin, kun ainakin JHL:n kentässä se ei suinkaan ole itsestäänselvyys, että yhdistykset tietää, että heillä on valmennettuja koulutusneuvojia, tai ainakaan, että yhdistykset osaisi tätä osaamista hyödyntää siellä oman jäsenistönsä piirissä. Mikä se on luottamusmiehen rooli osaamisen ja oppimistarpeiden tunnistamisessa? Niin pahimmillaan se on sitä, että työnantaja ilmoittaa, että tämä ihminen ei handlaa hommia ja tämä lähtee läiskimään, jos tässä ei niin kuin osaamista vahvisteta. No mitäs luottamusmies tekee? Jos hän ei osaa tai tunne koulutusjärjestelmää, niin hiukan hankala hänen on toimia siinä, että miten hän vaalii sen jäsenensä etuja tämmöisessä osaamisen puutostilanteessa. No työsuojeluvaltuutetut osalta se on, hän varmaan tunnistaa tämmöisen puutoksen just esimerkiksi työuupumuksessa tai vaikka työyhteisön ristiriitatilanteissa, jotka saattaa syntyä siitä, että ihmiset ei oikein handlaa niitä hommiaan, niin hänelläkin olisi tarve kyllä siihen, että hän pystyisi sitten suoraan opastamaan jäsentä tai työntekijää niin kuin tiedonlähteille tai koulutukseen vahvistaa sitä osaamista, että se selviytymiskyky työssä petraantus. No koulutusneuvojat puolestaan, niin heillä on se ammatillisen koulutuksen järjestelmä hanskassaan, jolloin he pystyisivät kyllä sillä omalla toiminnallaan suoraan tukea sekä luottamusmiestä että työsuojeluvaltuutettua, jotka siellä työpaikalla on jollakin tavoin tunnistanut sen osaamistarpeen tai vajeen. Ja toisaalta tässä vielä näillä koulutusneuvojilla on vahvuutena se, että valmennukseen kuuluu myöskin osio oppimisvaikeuksista. Ja aika monethan näistä ihmisistä, jotka ovat hyvin pienen ammatillisen koulutuksen varassa työelämässä, selviytyneet ihan hyvin kyllä, mutta kun he ei ole hakeutunut siihen koulutukseen, niin sillä taustalla syynä saattaa olla juuri oppimisvaikeus. Ja opintosihteeri puolestaan sitten tunnistaa ensisijaisesti ne osaamistarpeet, mitä siellä oman yhdistyksen jäsenistöllä on ja mihin pystyisi saamaan vastineen liiton koulutustarjonnasta. Ja opintosihteeri pystyy ohjaamaan näitä jäseniä ensimmäisiin koulutuksiin, monesti jopa ensimmäisiin koulutuksiin sen vuoksi, että tietojärjestelmät koulutukset on aika matalakynnyksisiä. No jossain määrin AY-koulutuksissa se oppimisvaikeusasia esimerkiksi huomioidaan, mutta miten nämä käytännössä sitten loksahtelee nämä luottamustehtävät suhteessa toisiinsa, niin se ei ole niin kuin ihan selvä nakki.
se on vähän se epäselvä viidakko ja ne kulkee limittäjä, lomittaja. Monella koulutusneuvojalla on näitä, niin kuin sanottu, niin voi olla luottamusmies tai voi olla työsuojeluvaltuutettu ja monissa tapauksissa opintosihteeri samassa persoonassa. Niin miten siinä sitten ainakin jotain jakomielitautia, kun sieltä sitten rupeaa pukkaamaan vai?